Takaa vihreä! Maalia! Edion! On.
Ja Lauri. Vielä! Niin, Taro! Taro! Voitakaa nyt! Vielä, vielä! No niin, Tipsi, käykö tekees maali? Niin. Täysillä pojat nyt! Maalia, pojat! Pojat!
pelataan täällä niinku kahdella laitamiehellä. No. Eli ei ole kärkeä ollenkaan tässä näin. Ei välistä kärkeä ollenkaan. Siis niinku ihan uskomatonta. Kolmio, neljä, Sudanissa pelataan tuolla. Kaksi pelaajaa odottaa laitosyöttöä täällä. Niin, mutta on vähän hiljaa. Täällä on vähän terävän kissi ylöspäin. Pallo poppii, siihen. Ei uskalleta mennä niin kuin sinne. Pallo meni sinne, mutta jätkää. Kyllä nyt toisessa on myös. Varo. Ali tai Esa. Esa on mökkillä oli jostain syystä päässä. Hän se syystä pyydettiin. Pyydettiin niin myöhään, että ei se niin. Eilen pyytä. Joo, 3 tuntia ennen. Tiedän, mitä jälkeen. Sanoin tuolle Mikolle ja tuli kyllä selityksiä. Sitten alkaa mennä. Tää ei oo meidän taso. Katso, että tää ei oo soitus. Tämä nyt! Osuiko maalivahti palloa? Niin, osui. Mä mennään ehkä. Tsemiä vihreä nyt! Vaan vielä 3 minuuttia pojat, editaan. Edi tasoittaa, come on pojat! Tasoittaa! Menkää pojat! Puolelle nyt! Viireen peliä vaan! Tää ei oo vielä ihan mus. Okay.
Tää on koko ajan näillä itseasiassa. Miksi pelataan niin alhaalla? Hän tajuu. Pelataan vaan. Ei oo. Taksi. Maastia, nyt hoidetaan! Meillä on vaan 35.
Ei no Kari. Hei. Mene pala omille. Kun se tekee maali. Noni vihreä, ekana pallo! Vaan boksi sisään, ei tule leveä.
Kaukonen. Joo. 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 Jo
Aika paljon vaan. Yeah.
nopea, nopea. Yeah.